Jani, sähän hymyilet, eikä tässä ole aika enää kuin päivä kisa-avaukseen, eli kaikki hyvin. Kaikki on hyvin, ei. Ja vähän tykkään höpötellä vähän, kun painoa pudottelee. Että saa pidettyä mielen paljon kirkkaampana ja ei tarvitse miettiä sitä painonpudotusta. Eli tästä lähtee terveiset sitten myöskin sun entiselle kämppikselle, jolla oli vähän toinenlainen tapa ilmeisesti tuossa painonpudotuksen aikana. Joo, siis alahuikun Jarkko ei puhunut ikinä yhtään mitään. Oltiin kämppiksi ja pudotettiin painoa, että Jarkolle terveiset, että olit sä voinut muutama sanoa niinä kaikkina vuosina. Ne on muuten varmaan hienoja hetkiä kaiken kaikkiaan. On totta kai, ei. Hyvä kämppis Jarkko oli aina. Ei, mutta sitten vakava asia, ei tarvitse vakavoitua, mutta mites ylihuominen kisapäivä, mitä mielessä? Ei mitään. No, en mä itse asiassa ole hirveästi vielä miettinyt sitä, että hoidetaan tää painonpudotus alta pois ja sen jälkeen ruvetaan keskittyä itse kisaan. Monta kertaa sulta on kysytty täällä kisakylässä ollessa, että miten ton painonpudotuksen liittyviä kysymyksiä? Kyllä niitä aina on jäljellä, kysellään vähän. Tei, vastailee tyynesti niihin ja that's it. Mut hei, kaikesta näkee, että kaikki hyvin. Kaikki on hyvin.